Sinä siellä, laita sitä vastausta A, B tai C kirjan sen tekstiviestiin ja tekstiviesti numero 17107. Helppoa on, kun saippuan käyttö. Jonekin on jo vastannut, mutta Tipe, sulla oli vielä valkoinen kyltti. Se tietää sitä, että sun vastaus ei tullut vielä perille. Mut nyt laita sitä vastaus tulemaan. Vastaus alkaa nimittäin loppua, joten sun pitää vastata ajoissa. Studiokilpailijat, sun toinen kysymys ja siihen on vastausaika päättynyt. Vastauksenne keltainen joukkue. C. Punainen. C. Sininen. C. Olette kauhean yksimielisiä. Hei, mut näin se on. Hei, oikea vastaus on C. Te keräätte taas 1 pisteen. Hyvä nuoret. Fiksuja kavereita. Ja vielä tonne, jos kotona vastasi C, päästä vastaamaan. Kolmanteen kysymykseen tulee tässä. Missä maassa on Kathmandun kaupunki? A. Suomessa, B. Nepalissa vai C. Ruotsissa? Vastausaika alkaa nyt. Toistetaan vielä kysymys. Eli missä maassa on Kathmandun kaupunki? Kathmandun. Joo. A. Suomessa, B. Nepalissa vai C. Ruotsissa? Ja kotikatsojat, niitä vastauksia pyydän. Ja hei, vähän vinkkinä, että ei kyllä ole ihan lähellä tätä meidän kotimaata tämä kaupunki. Että se on siellä kaukana. Eli A. Suomessa, B. Nepalissa vai C. Ruotsissa. Ja hei, vastaus alkaa loppua, että nyt niitä vastauksia teidän pitää olla nopeita, koska me mennään nämä kierrokset aika nopeasti eteenpäin. Ei teillä turhia turista. Vastaus alkaa loppunut. Studiokilpailijat vastaukset. Keltainen. B. Punainen. B. Sininen. Kaikki vastaa B. Se on oikea vastaus. Te keräätte taas siitä 1 pisteen. Kaikilla on 3 pistettä. Tästä on hyvä jatkaa eteenpäin. Ja hei, nyt 4. kysymys. Missä Andien vuoristo sijaitsee? A. Etelä-Amerikassa, B. Euroopassa vai C. Afrikassa? Vastausaika alkaa nyt. Ja 4. kysymys. Ja nyt sitten tähän 4. kysymykseen päästä vastaamaan kaikki ne kotikatsojat, ketkä vastasivat noihin 3 ensimmäiseen kysymykseen oikein. Eli nyt sitten tsemppiä. Nimittäin tää on meidän viimeinen monivalintakysymys. Ja nyt vaan vastausta tulemaan eli A, B tai C kirjan tekstiviesti ja tekstiviesti numero 17107. Kohta koittaa sitten se viimeinen numeerinen kysymys. Ja siihen sitten vastataan siten, että se tekstiviestiin näpytellään vaan se luku. Eli helppo on tää vastaaminen ja laittakaa nopeasti niitä vastauksia, nimittäin alkaa vastaus taas loppua. Kello menee kauheita vauhtia eteenpäin, se on taas joku hirveä kiire, mutta no, ei auta muuta kuin mennä mukana. Studiokilpailijat, kotikatsojat, vastausaika on loppunut. Vastaukset keltainen. B. Punainen. B. B. Ja sininen. Kaikki sanoo B. Oikea vastaus on A. Miten te vastasitte kaikki väärin, kuka on vastannut A:ta? No hei, toivottavasti siellä kotona vastasit A. Nimittäin päästä vastaamaan viimeiseen numeriseen kysymykseen. Se tulee tässä. Kuinka pitkä matka on Helsingistä Rovaniemelle kilometreissä? Vastausaika alkaa nyt. Ja hei, studiokilpailut, nyt sitten vähän tsemppiä. Ja sinne lapulle vain se luku ja kotikatsojat sinne tekstiviestiin. Vain se luku, ei muuta koordinaatteja ja yhteystietoja. Vain se luku ja sitten tekstiviesti numero 17107. Ja lähimmäksi oikein vastannut voittaa. Jos käy niin, että siellä on useampia oikein vastanneita, niin se kuka on ensimmäisen lähettänyt vastauksen voittaa hienon DVD-soitin. Mutta teillä kaikilla on vielä mahdollisuus voittaa toi DVD-soitin. Eli kunhan laitat vasta vastaus tulemaan, niin pidät kyntäsi kiinni tuossa hienossa soittimessa. X27522 laitahan vastaus tulemaan, sulla on vielä valkoisena toi nimikyltti. Kuinka pitkä matka on Helsingistä Rovaniemelle kilometreissä? Ja hei, jos ei nyt tuosta tarkkaa kilometrin määrää siellä päässä, niin kannattaa veikata sinne sit jotain, kunhan ei jätä vastaamatta, nimittäin se arvauskin voi mennä oikein. Niin, joten nyt vaan luota itseesi. Vastausaika alkaa loppua. Hei, mennään katsomaan, mitä noin studiokilpailut vastaa tällä kertaa. Vastaako kukaan oikein? Vastausaika on loppunut. Ja vastaukset keltainen joukkue. 750 kilometriä. Ja punainen. 1200. Ja sininen. 250. Oikea vastaus on 815 kilometriä. Sininen joukkue, tiedätte 1 pisteen. Teillä on lähivastaus. Ja mennään katsomaan meidän katsojakilpailun voittaja. Jee! Olipas siinä tuotukset. Thompson, sulle lähti DVD-soiti. Onnittelut. Ja hei, nyt on sellainen tilanne, että lähdetään kaikki kotiin. No ei kai, kun mennään uudelle kierrokselle, meidän toiselle kierrokselle. Ja nyt vaan kaikki ihmeessä mukaan. Ja jos sä 18-vuotias haluat mukaan pelaamaan, niin silloin pyydähän siltä vanhemmalta, eli isältä tai äidiltä lupaa, että saatko sinä tänne tulla pelaamaan. Toinen kierros lähtee ihan kohta käyntiin. Nyt on loistavasti aikaa rekisteröidä nimimerkki ja kannattaa